Morjes ja tervetuloa seuraamaan Gorrelin uutta videota. Videon aiheena on Undead Apocalypse, joka julkaistiin vähän aikaa sitten. Nyt on siis vieläkin Darkin Birthday-eventtiä menossa, ja tuo Undead Apocalypse ei välttämättä nyt siihen liity, en ole ihan varma siitäkään. Mutta se nyt ei ole pääasia, sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Mutta katsokaa tätä nyt. Dagen syntereiden ajan Altar of Kalatpolkin saa ostettua 5 000 Adventure Coinsilla. Ne, ketkä haluavat sen, nyt on hyvä tilaisuus hankkia se. Ja miksi tämä? No sen takia, tai siis miksi tämä hinta? No sen takia, koska jotkut pelaajat ovat nähneet vaivaa ja kovaa työtä saadakseen tämän alttariin. No kovaa työtä ja kovaa työtä, kyllä se työtä kuitenkin vaatii vähän. Kun esimerkiksi jos joudut pankkiin laittamaan tavaroita kauheasti, niin kyllä siinä työtä vähän jo. Mutta kuitenkin, kovaa työtä kuitenkin. Ainakin rahaa mennyt sitten. Jotkut onnekkaat, kuten minä, saa tietysti ne tollain vaan. Ilman tuota ostamatta avainta, kuten minä sain. Mutta kuitenkin, jos tuohon alttarin questiin tulee siis tuo uusi tulee tuo uusi esine. Ei mielestäni tule questi, vaan uusi esine, eli palkinto tuohon alttariin. Eli kannattaa senkin takia hankkia. Sehän luki tuossa, jos ette huomanneet, ja se lukee tuolla design notesissakin tässä, will get more quest drops next week. Ja joo, sitä ei, jos sitä nostaa, niin sitä ei voi myydä ennen tota päivää sitten, että varautukaa siihen. Menetätte rahanne, jos tota ostatte, ettekä halua sitä sitten. No niin, sitten on tullut uusia tavaroita. Oho, tää ei ole kauppa tai joku muu, mutta tänne on tullut uusia tavaroita. Nämä samat saa näiltä uusilta bosseilta, mitkä on tuolla Undead Apocalypsessa, eli tämä, näiden 4 hevosmiehen esineet. Deetsin, ja sitten on armorit tuossa, tuossa, tuossa ja tuossa. Ja sitten on tuossa, tuossa ja tuossa ja tuossa. No tuollaiset. Sitten on viitta vielä kahdelle. No niin, ei siitä sen enempää. En ole päättänyt vielä hankkikunua post-droppeina vai ostanko. Ihan yhdentekevää minulle riippuen tietysti, että kuinka vaikea niitä on saada bosseilta ja kuinka paljon niillä healttia. Mutta kuitenkin niiden, niiltä bosseilta saa sitten tuon achievementin, eli patken tuonne play character pageen. Sitten kun no, en muista miten se meni, mutta niiltä saa sitten kun on tehnyt sen. Pitää tappaa 7 kertaa jotain ja sellaista. Kyllä te ymmärrätte sitten, kun te vähän tutkitte itsekin. Nyt kuitenkin sieltä ei tullut muuta kuin tollainen nyt, ja laitan pankkiin tuon esineen. Ja joku lainasi tossa yksi päivä multa miekkaa, niin se laitan tuon loksin tuonne pankkiin, niin ensin katso sitä. Steambook valentaisi loksi ja katsota sitä nyt ollenkaan. Vaan mennään suoraan sinne uuteen paikkaan, eli tuonne, ja tekemään questeja. Vähän kuvaamalle äänet. Tämä eläin piiloon. Sitten nyt ensimmäistä questia tekemään. Tässä tapetaan 10 darkmakaita ja se kauhean paljon. Ne on täällä Underworldissa. Kannattaa tehdä nämä questit vielä, kun pelaajia on paljon, niin respawn time on nopeampi. Joo. Missäs päin nämä mahtoi olla? Se oli jossain täällä. No ei muuten ollut. Meni nyt ihan väärä suunta. Se oli tuolla toisella puolella. Mä unohdin kokonaan sinne. Sitten siellä on siinä orkkikin. Örkkikin siellä. Satana rumaa örkki. Tuossa se on glung glung. Minulle tuli mieleen, että glung glung. Täällä on darkmakaita. Ainakin 2. Tai no joo. Pitäis ainakin olla. Siinähän on yksi darkmakai. Tää lakaa tää serveri vieläkin vai? No ei tänne. Vähän kovemmana. Noin, sitä täytyy odottaa, että respaa mennään. Jaa, no ei se mennyt kauan. No. Onneksi ei mennyt kauan. On hyvä, että aloittaa ajoissa, ettei on niin paljon lagia. Noin. Mä haluaisin nopeasti tämän questin teen ihan teidän takia, niin sitä enemmän saan, tai sitä pidemmälle pääsen questeissa, niin sitä enemmän sisältöä tavallaan videossa on. Tosiaankin. Voisi vaan seuraavaksi laittaa tuon toisen dotin, se on siinä.
No nyt ei voi tappaa ketään. Vähän otetaan manaa tossa, kun ehtii. Sitten taas kimppuu. Joo, tollain tehdä. Laitetaan. Toi kuolee. Tohon on niin quest suoritettu ja sitten mennään Undervoidiin. Undead Acolypse. Acolypse. Joo, quest suoritettu. Destroy the good. On seuraava questi ja tässä ne tehdään. Excellent, but you are not quite ready. Defeat good soldiers to show you. Ah. Tämä on selvä. Siinä on yksi. Seuraava, etsi lisää. Toi ei ole mikään good, toi on corrupted. Toikin on corrupted. Tonne jaksais käydä. Minä. Tääkin on corrupted. Hei, en mä tämmöstä halua. Tämä tuolla, että en mä tee tuolla yhtään mitään. Tutkitaan nyt tämäkin ja katsotaan mitä täällä on. No niin, täällä kyllä mitään goodeja on. Ne on täällä. No täällä joku näyttää olevan. Sitten tänne ulos varmaan tuli. Ei. No niin, tehdään sitten tämä. Vanha kikka. Tää toimii aina. Tää on todella hyvä keino sit. Suosittelen tätä. Et jos ei halua tappaa noita, ne tekee vaan tällä. No voi vitsi. Toi on nyt. Jaha. Ja juu, ei niitä täällä voi perdere. Ei juma. Täytyy tehdä uudestaan. Tässä voi mennä vähän aikaa, mutta voitaisiin aikaa voittaakin, sitä ei koskaan tiedä. No. Sitten tänne. Täälläkin on kutsunut. Sitä koskaan tiedä, voittaako aikaa vai ei. Sitten vielä kerran varmaan tässä tehdä. Ei se enää tämän vaikeampaa. Corrupted. Ei mitään corrupted. Ei oikeesti. Hei, tää voi mitään corruptedia olla. Vähän niinku jotain järkeä tähän, että pelkkiä kaurustetti joka puolella. No niin, sitten tohon tommonen. No niin, eikä se sun. Ei, ei se. Ai voi. No niin, sitten mennään tonne takaisin. Otetaan vähän manaa samalla. No niin, sitten destroy corrupted evil. No. Näiden löytäminen nyt ei kauhean vaikeeta voi olla. Ei ainakaan sen perust... No. No joo. Se oli varmaan nämä sitten. Se oli muuten Corrupted Evil, niin olikin tosiaankin. Mhm. Vähän heikompia. Sitten löytäminen on vähän helpompaa. Vähän. Huomaa vain vähän. Onks täällä? No ei ole. No on ihmeellisiä näitä hirviöitä. Kaikki on outoja. Kaikki on se outoja vähän. Oliko tuolla ulkona? Oliko se ulkona muuten Corrupted Evil vai? Oli. Oli. Hyvä että oli. Voi. Pitäisikö mun tehdä sama juttu nyt taas? Kun näitä Corrupted Evil näytä olevan ihan joka kulman takana. Myöskään. Tuolla tuntuu olevan ihan joka kerta tommonen Corrupted Evil. Tuolla on vaikka Corrupted Good. On semmonen kaikki evilit. Uskomatonta. Tehdään uudestaan tälleen sitten. No niin, älä nyt jää siihen jumi. Täältä ainakin löytyy se muuta. Tällä kun tekee vaan, niin saa questin suoritettua todennäköisesti nopeammin kuin sillä et tappaa yksi kerrallaan tukkele. No ei välttämättä. Se on ihan tuurista kiinni, mutta tää on aika varma, että sä niinku saat questin suoritettu tällä. No aina, no, sit jää. No se on täällä onneksi.
Niin. Ai niin, niitä voi olla tuolla sisälläkin tossa. Kyllä se on ihan randomi paikka noilla hirviöillä sitten kun syntyy. No nyt siinä ei ole mitään. No ainakin se on täällä sisällä. Ei sellään huono juttu. Mieluummin siinä kun... Siellä sisällä kun... Ei missään, jos se ei ole ulkona sitten. Just tälle. Näin se kuuluu olla. Sitten vielä yksi. No niin. No se tuli nopeasti onneksi. Tää viimeinen. Kuesti suoritettu. No niin, sitä ei enää tarvita. Noin. Sitten on Legion. Missä sinä oliko? Oliko se nyt ihan varmasti niitä Legion Ferry Counter? No niin. Se nekin mahtoo olla, kun en muista yhtään. Eikö se ollut täällä? Ei ne täällä ollut kyllä. Ei ne täällä ollut. Ne oli muuten, joo, ne oli siellä tosi kaukana, eikö se ollutkin? Mun mielestä. Ne oli siellä kaukana jossain. Joutui juoksemaan aika pitkälle. Kuinka niitä tarvitaan? Liian monta. Loppuu aika kesken. Miksi ihmeessä täytyy olla täällä? No niin, mä haluan katsoa tätä. Kiitos. Siinä on yksi vehri. Jaa, niitä saa kolla. Niitä saa enemmän kuin yhden vai? Tosin ei niitä kyllä kauheasti näytä olevan. En mä halua tota... Kai mä yritin tappaa noita, kun ei niitä oikein näytä olevan. Täällä on tossa se yksi. Voisin mä tappaa tota vaan. Eikä tässä mikään ihme, niin nyt näytä vaan tätä yhtä vaan tossa. Täällä on niin monta pelaajaakin, niin... Ei haittaa. Joo, eli tänne sitten vaan tekee näitä tehtäviä. Tai no ei tänne, mutta tuonne apokalypsipaikkaan. No helppoa, kun tota... Kun ei joudu tekemään mitään, mutta istua paikalla. Tässä varsinkin. No niin, kuesti tehty. Nyt vain sinne suorittamaan se. Nää kuestit oli tehty tässä ja sitten on vielä nämä bossit jäljellä Conquer Kunguetä. Conquest, olisiko se täällä sitten? Siinä lukeekin teksti. Let the challenge begin. Mä veikkaan, että mä oon vähän niinku kuollut, että niinku... Minkä takia sulla on noin paljon healthia? Mä en usko, että mä tän vi... No... Mä kai... Tää ei nyt ehkä oo kauhean reilua. Kuinka paljon sä teet damagea edes? En tiedä paljon teet. Jaa. Ainakin riittävästi. Tähän mikäänköhän klassi tähän sit niinku tarvittais. Kun toi 2000 tommonen kritti ja... Eikö täällä näitä muita tappumassa niinku? Tässä tarvittais niinku... Tässä on oloaminen, ettei ehkä mikään muista kauhean järkevä idea tai ajatus. Kun tästä ei varmaan tuu mitään, mä nyt kuolisin todennäköisesti miljoona kertaa itse. Et jos mä nyt kokeilen uudestaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Ei se nyt tehnyt niin isoa, mutta ei sen hyödytä mitään, jos se tekee tommosia. Mikäs klassi on semmonen, millä tappaisi tämmönen Card-klasseri, no ei vaan. Kun tekee tommoista damagea, niin kyllä Card-klasserilla on mitään chanssiä niin tuota vastaan, että no tavallaan voisi olla. No mut joo, kiitos, tää video oli tässä. Tulkaa tänne ihmeessä tappumaan näitä. Se on niinku moro. Pois sitä edestä, satana läski. Moi.